Nyt mä haluan esitellä teille liikesarjan, jonka mä oon nimennyt merenneidoksi. Voidaan ajatella vaikka, että me ollaan Minna's Mermaids. Eli mennään selinmakuulle ja vartalo on ihan pitkänä suorassa linjassa, eli ei aina paineta selkää alas eikä anneta sen myöskään notkistoa. Kädet tulee ihan suoraan sivuille. Sitten me aletaan ikään kuin heiluttaa pyrstöä. Eli heilutaan jalkoja niin, että polvet ja nilkat pysyy mahdollisimman hyvin yhdessä. Ja niin kuin huomaatte, mä en päästä selkää notkistumaan, enkä myöskään vie sitä kiinni lattiaan, vaan selkä pysyy koko ajan ja vyötärö pitkänä. Ajatelkaa, että teidän vyötärö on mahdollisimman pitkä. Eli te ikään kuin pidennätte samalla jalkoja poispäin itsestänne. Tää on ihan hirveän hyvä treeni koko keskivartalon lihaksistolle, kyljille, vatsalihaksille ja selkälihaksille. Sekä samalla tuo sinne ihan äärimmäisen hyvää liikettä. Ja tämä oli liikesarjan ensimmäinen osa. Seuraavassa vaiheessa me teemme näin. Sama asento, mutta nyt viedään aina yksi jalka kerrallaan ristiin toisen vastakkaisen käden luo, mutta huom, ihan pitkin lattiaa, aina pitkin lattiaa. Ja taas hyödyntäen vatsalihaksia ja vyötäröä, keskivartalo pysyy pitkänä. Näitä voi tehdä esimerkiksi 5 kutakin puolta. Seuraavassa vaiheessa viedään se jalka taas ristiin, tuodaan se pitkän ympyrän kautta. Ja muistan hengittää. Ja sama toinen puoli. Ja niitä tehdään taas vaikka 5 kappaletta. Viimeisessä vaiheessa viedään molemmat jalat. Ja nyt me halutaan käyttää todella hyvin meidän syviä vatsalihaksia. Ja toinen. Ja jos tämä jalat suorina tuntuu tässä vaiheessa vielä liian raskalle, niin tämä kannattaa kokeilla sitten vähän polvet koukussa. Ja tässä oli meidän merenneito liikesarjan ensimmäinen osio. Lisää seuraavalla kerralla.